No niin, tervehdys vaan kaikille ja päivitetään vähän taas meidän taloyhtiön kotisali, minkä me ollaan porukalla hankittu ja laitettu kondikseen ja pikkuhiljaa ostettu lisää uutta tavaraa yhteishankinnoin. Ketkä ovat osallistuneet ja kivasti alkaa olla täälläkin jo tavaraa. Ja uutena hankintana meillä on tullut nyt viime viikolla tuli Fitnord Oceansin 300 soutulait. Tätä oli toivottu ja tähän saatiin mukaan muutama maksaja. Ja nyt me ollaan hankittu. Tonni oli tässä OVH, mutta oli nyt 599 muistaakseni tarjouksessa. Ilon mittari ja pykälän säätöä ja tällaista. Entuudestahan meillä on tässä myös tämä juoksumatto. Se löytyy kanssa. Ihan hieno vehje. Sitten löytyy kuntopyörää, jos haluaa polkea, löytyy tankoja, hauistankoa. Sitten on uutena tullut myös meille nyt vinopenkki. Se on vielä plastikoissa, että haluaa vetää vinopenkin rintaan siinä. Ja penkkiä meillä oli jo ja painoja ja käsipainoja löytyy, että tämmönen. Näihin kuvia, näihin huhtikuun tunnelmiin.